Tervepä terve, se on jälleen kerran Joikki täällä ja tulin justiinsa tuolta Porin YouTube-miitistä. Mä en sieltä kovin paljon kuvaillut, mutta täytyy sanoa se, että oli tosi mukavaa, kun porukka uskalsi tulla niinku moikkaamaan ja pyytämään nimmareita ynnä muuta. Ja siellä ei tosiaan ollut ihan niin paljon porukkaa kuin Tampereella, mikä nyt oli ihan odotettavissa, kun mä veikkaan, että Tampere oli vähän semmoinen juttu, että ei semmoista saada varmaan niin kuin kasaan. Mutta niin kuin sanoin, oli mukavaa, kun pääsitte moikkaamaan ja tänään luultavasti illalla vielä sitten striimiä, missä voin kertoa vähän sitten lisää tästä ja ei tällä kertaa muuta, se on moro.